Ja nyt kun lähdetään tielle jälleen siirtymään, niin ajovivun plussasta muutetaan C-alue. Ja nyt kun on automaattipuoli päällä ja tuolta koetaulusta on kytketty kyynärmän näytössä näkyvä ruksi on paikallaan, jolloin CD-vaihtoautomatiikka on päällä, niin nyt me voidaan sitten vaan lisätä nopeutta ja automatiikka hoitaa sitten tuon nopeusalueen muutokset. C-alue 5 ja sitten muutetaan D:lle ja nopeus kasvaa juoheasti. Ja moottorin kierroksia vaan 1300, eli polttoainetalous on hyvä. Ja kesken ajo voidaan muuttaa automatilta vetämällä vipu itseenpäin. Ja jos halutaan laittaa vaikka D4, niin pieni vivuliike taaksepäin ja toinen, niin ollaan D3. Ja jos ajetaan tämmöistä vaihtelevaa tietä ja halutaan, että tuo automatiikka sitten ei vaihda tuota pikavaihdetta, niin voidaan pitää ihan tässä manuaaliasennossa. Ja sitten jos halutaan lisää nopeutta, lisätään kaasua tai sitten työnnetään kerran tuota ajovipua eteenpäin, niin saadaan tuo D4. Että ajotapa ihan mieltymyksen mukaan.